Two fellas, old school pirates, with a bottle of rum they wandered through the night. Drunk again, smiling like the sun. Eli mä oon Ide Miettinen. Tästä yksi jäbi ja mitä mä nyt tästä kertoisin. Ei mitään. Vanha skeittari ja lumilautailija. Musakaa puuhaa soitan bändeis. Tällä hetkellä mä soitan semmos kuin Ministry of the Poetry. Eli tämmönen meidän akustinen, vähän tämmöstä länkkärimeininkiä. Sitten on toi Mind of Dollilta toinen yhtiö, että se on ihan hard rockia. Varmaan ihan ekat niinku skedekset sai varmaan jonkun Broidin vanha deki alle, että olisinkohan mä ollut 10 vanha. Ja, muutama friendin kanssa oli tämmönen oma posse kasassa. Paljon terkkarillisesti vedettiin. Terkkari muodostui ehkä meille semmoiseksi meidän kotiluolaksi. Siellä on klassiset marmorikurbit ja flattiin ja tarpeeksi jengiä mahtuu vetää. Ja semmonen niinku jotenkin itselle semmonen legendaarinen skedepaikka Tiksistä. Siellä oli kaikki tarvittava meille. Smiling like the sun, there's nothing wrong on having some fun. Only one destination in their minds, a place to relax and out. Ensimmäiset terkkarin avoimet järkättiin 2006 vuonna. Se taisi Robosen varmaan heitti jossain baarillan tuoksinnassa, että hei, mitäs kaivetaanko dekit naftaliinista ja painetaan terkkarille. Sitten jotain flyereita kyhättiin ja sitten jaettiin kavereille ja kaverit sitten jakoi niitä eteenpäin. Ja sinnehän ilmestyi porukkaa ja sitten pidettiin tämmöiset leikkimieliset kilpailut. Siitä se lähti. Että nyt taitaa olla kuudet kisat järkätty. Aina tuossa loppukesästä tai alkusyksystä on yksi lauantai varattu tällä terkkarialla. No, niin kuin ihan aluksi niin kuin ensimmäisenä vuosina ei ollut mitään niin kuin ideaa siitä, että siitä tulisi mikään traditio tietenkään. Mutta tosiaan porukkaa tuli mukavasti ja sitten ajateltiin, että hei, miksei, tehdään tää uusiksi. Ja sitten tulikin niinku vielä enemmän porukkaa ja sitten taas seuraava vuonna enemmän porukkaa. Sitten olikin jo niinku paitojen myynnissä ja oli logot olemassa. Niinku se sai vähän tämmöisiä niinku tapahtuman piirteitä koko hommaan. 2007 vuoden terkkarin avoimet paita on tehty yhdestä Riikosen Heikin ottamasta kuvasta, jossa Janne Peksi Pekkanen hyppää jonkun oikein kunnon loikan siitä käpistä alas. Ja siitä sitten tehty semmonen bleach-versio ja sitten tuli niin hienoa, että päätettiin, että me heitetään paitaa. Niin tehtiin ehkä joku 50 kappaletta aina vuosittain niitä paitoja. Itse painettiin ja haettiin jotain halvempia paitoja jostain tarjousta-alasta, kun emme fyrkkaa ollut tietenkään. Kunhan saatiin paitoja ja sitten niinku kulut katettua niillä puolella. Mr. Papa, red Jolly Roaches, waving their flags in the air. Joo, eli TikTok-skaaba on ollut perinteisesti järjestetty siinä keskiflätillä ja pari kisana, eli 2 rideria lähtöviivalle ja sitten tarkoituksena on kiertää jaloviinapullo, joka on siellä noin 10 metrin päässä ja TikTokilla edetään ja siinä voi vähän pientä painiliikettä tai taklaustakin käyttää, et kunhan nyt laudan päällä itse pysyy, eli se joka on ensin maalissa niin jatkoo ja toinen sitten ulos. Ja no sitten on ihan striittikisat yleensä ollut. Best trickia ollaan lopetettu. Yleensä se on se iso käppi, sit joku on mennyt ja korkannut ja sieltä sitten porukka innostunut hyppimään.
alkinnut-terkkariavaimissa on aina ollut huikeeta. Eli jotakin hyvin näppärää ja muka kekseliästä ollaan yritetty keksiä. Et siellä on jotain niinku tennismailaa ja sählymaskia ollut. Ekan vuonna oli tämmöset dekit, eli oli kultainen, hopeinen ja pronssinen dekki. Ja kultainen oli tietenkin tämmönen oikein kokoinen dekki ja hopeinen oli semmonen miniversio ja sitten pronssinen tämmönen ihan sormiskeitti. Ja spreillä maalattu. Varsinaisesti kisojen lisäksi terkkariavoimiin kuuluu oikeastaan aika paljon sitä, mitä niinku ihmiset nyt vaan keksikään tuoda mukana. Et välttämättä niinku ei hirveästi ole sillä järjestetty sitä ohjelmaa. Et se on aika niinku, sanotaan näin, että skeittarit ja porukka, joka tulee avoimiin, niin ne on aika itseohjautuvia. Et kyllä nehän se tapahtuman luo. Sillä porukka on ihan laidasta laitaa, että niinku on tietenkin pääasiallisesti skeittareita, mutta sitten on ihan niinku ns. Random porukkaa, jotka ei niinku ehkä muuten liity skeittaukseen kuin sitten näiden terkkariavoimien kautta. Tulee sinne sitten vuosittain paikalle kuitenkin. Tietää, että siellä on hyvät bileet. Toisesta vuodesta lähtien muistaakseni on ollut myös sit oikein kunnon poppi soinut niin, että koko Tikkurilan raikaa. Eli silloin tuli nämä Kertit ja Artot ja muut mukaan ja toisinne sitten poppivehkeet ja sitten on ollut räppäreitä, just Pelani on ollut vetämässä muutaman kerran ja hevoset ja muut. Terkkariavaimissa järjestäjänä on ollut meikäläinen, Ale, Andersson ja Robo piti, niin siinä aika pitkälti onkin. Tuolla porukalla ekat 5 vuotta järkättiin kisoja ja sitten mä ajateltiin, että mä ollaan jo niin veteraaneja, että passataan vähän tonne eteenpäin ja sitten tuli vähän tämmönen sukupolvivaihostus järkkäämisestä. Sitten nuoremmat kundit jatkoi siitä ja tuossa oli just edelliset kisat niinku ekat heidän järkkäämät ja voi kyllä sanoa, että hommat hyvissä käsissä. Siellä meininkin jatkui niinku ihan entiseen malliin. Tulevaisuus on sillä mun mielestä aika valoisa terkkariavaimilla, että siellä on niinku sillä tosi vakiintunut posse, joka siellä käy. Siellä on hyvät järkkärit, muksut mukana ja niin edelleen. Et mä luulen, että niinku jos vaan asiat tehdään oikein, niin miksei toi traditio voisi jatkuu vaikka kuinka pitkään. Et mä luulen, että intoa löytyy porukasta tulevistakin sukupolvista tällaiseen toimintaan. Terkkariavaimet merkitsee mulle henkilökohtaisesti. Ne kyllä se aika pitkälti sitä, mitä skedeys ylipäätään. Dekki alle ja pidetään hauskaa.